Aletaan tekemään ahvenanmaalaistyylistä pannukakkua. Eli teen ensin riisipuuroa ja se teen omalla tyylläni, eli poistan ensin riisit ja sitten keitän sen puuroksi. Ahvenanmaan pannukakkuun tulee oikeasti kardemummaa, mutta mä päässä kokeilenkin laittaa kaneli. Viisi kananmunaa. Sitten siellä on noin 5-6 desiä jauhoa ja puolet nesteestä. Sitten on noin puoli desiä sokeria. Sitten on pari teelusikkaa vaniljasokeria. Ja nyt mä aion vatkata sen semmoiseksi tahanamaiseksi seokseksi ja lisään sitten vasta loput nesteet. Se on melko jäykkää nyt. Ja sitten nyt mä lisään vielä suolaa. Semmoisen reilu teelusikka. Nyt on toi kaikki nesteet lisätty. Ja sitten vaan tuo puuro sinne joukkoon. Nyt on puuro heitetty joukkoon. Uuni on nyt 230. Mä heitin noin 100 grammaa voita tuohon pellille ja laitan sen nyt vielä uuni, että on sulaa tuo voi. Nyt on voi sulanut, niin sitten voikin kipata sitten tonne noin. Nyt on hyvin peltikin samalla rasvassa, niin saa heittää tuohon pellille sitten tuon taikinakokonaisuuden. Noin. Ja ei muuta kuin uuniin. No niin, nyt on se pannarista valmis. Nyt vaan odotellaan, että se vähän jäähtyy, niin uskaltaa maistaakin. Vähän sen verran on jäähtynyt, että nyt voi uskaltaa varmaan maistaa, ettei ole ihan liian kuuma. On hyvä. Toimii myös kanelin kanssa.